Lasten kanssa ensimmäisen kerran mentiin yhdessä mansikkapellolle ja ne söi mansikoita sieltä. Sitten sanoivat, että äitillä on hyviä mansikoita. Suonenjoen mansikka on kyllä, se on semmoinen oikeastaan timantti meille, minkä kanssa me voidaan toimia. Kaikki tietää Suonenjoen sen takia, että Suonenjoella on paljon mansikoita ja suonenjokilainen mansikka on kyllä tosi ihana asia. Suonenjoen mansikathan on parhaimmillaan, niin ne on tämmöisiä oikein kauniin punaisia. Ne on meheviä, suuntuntumaltaan pehmeän samettisia. Suonenjoen mansikasta tekee se Suonenjoki. Puhtaat vedet. Yötön yö, mikä kypsyttää ja aurinkoinen kesä kun sattuu, niin oikein imeliä makkeita, hyviä mansikoita. Mäkiset maastot, jossa on hyvää rinnepelloilla viljellä mansikkaa. Vaikka ne pellot on kivisiä, niin kivi ei kiellä kasvamasta. Sitten se kokemus. Se on niin valtava kokemus tällä alueella. Meillä on viljelty 100 vuotta mansikkaa. Suonenjoella on tosi pitkät perinteet marjanviljelyssä ja Suonenjoella panostetaan tähän marjanviljelyn kehittämiseen, että meillä on se oma koetila, missä testaillaan uusia lajikkeita ja erilaisten viljelytoimien vaikutuksia marjanviljelyyn ja laatuun. Mansikkaliikettä valittaessa huomioidaan kyllä nykyisin hyvin tarkasti, että talven kestävyys, lajikkeen satotaso, kauppakestävyys ja maku tietysti on erittäin tärkeä Suonenjoen mansikalle, että se on hyvä maku. Makuhan on oltava tietenkin makea. Monesti puhutaankin semmoista metsämansikka-aromista. Et esimerkiksi suosittu lajike polka, niin siinä jää semmoinen pikantti metsämansikan jälkimaku suuhun, kun se on parhaimmillaan. Viljelijä tuo semmoisen erään mansikoita, kun ne edustaa just sitä parhaita Suonenjoen mansikkaa. Niin vitsi se ylpeys ja se onni siitä, se on jotain aivan mieletöntä ja se on oikeastaan aika lailla semmoinen tähtihetki ja semmoinen kausi, kun niitä tähtihetkiä on paljon, niin on ihan loistava. Ja se kantaa sitten monta vuotta aina eteenpäin. Se ensimmäinen mansikka, minkä minä täältä pellosta löysin, niin se ei kyllä ollut yhtään semmoinen mansikka, kuin mä olin ajatellut. Minä ajattelin, että se on semmoinen iso ja kirkkaanpunainen ja kiiltävä ja semmoinen tosi herkullisen näköinen, mutta se oli semmoinen pieni ja ruskea ja aika rumaa, mutta maistui kyllä hyvälle. Nämä on kiiltäviä ja ihania. Kyllä, nämä on ihania, mitä nyt tulee. Tämä työhän on hyvin nopeatempoista. Tässä pitää eri sääolosuhteisiin ynnä muihin semmoisiin seikkoihin reagoida erittäin nopeasti. Myös työpäivät on aika pitkiä, eikä tehdä mitään 5 työpäivän viikkoja, vaan mieluummin 7 työpäivän viikkoja. Kun noista työntekijöistä pitää hyvää huolta ja huolehtii niistä hyvin, niin se näkyy työjäljessä. Ja työjälki taas näkyy suoranaisesti heti suoraan marjan laadussa. Eihän kukaan synny tietenkään mansikan poimijaksi. Jos joku ongelma on, niin opetetaan sitten uudestaan. Me on nyt aloitettu poiminta aina 6 aamulla ja mennyt ihan sinne 3 asti.
Ensin punnitaan kaikki mansikat ja pakataan ne autoon ja sitten minä ajan ne Suonenjoelle. Suurin osa tapahtuu sillä tavalla, että samana päivänä kun viljelijä tuo tähän, niin samana iltapäivällä se on tuulitummeleissa. Kun pakkaukset on valmiiksi oikein kokoisia ja ne myydään niissä oikein kokoisissa pakkauksissa sinne kuluttajalle saakka, niin silloin ne on parhaimmillaan, koska tottahan se on, että mansikka on ihan parhaimmillaan, kun se poimija on kerran siihen koskenut kerätessään, niin seuraavan kerran siihen kosketaan, kun se menee suuhun. Julistan tämänvuotiset Suonenjoen mansikkakarnevaalit avatuiksi. Kiitos! Kyllähän tänne kun tammikuulla tuohon kaupungin keskustaan ajaa, niin muutama auto kaupan pihassa ja nämä paikalliset ihmiset. Ja sitten kun alkaa se mansikkakaus, tänne tulee 2,5–3 tuhatta poimia ja sitten kesävieraita, niin voisin sanoa, että kolminkertaistuu ainakin karnevaaliviikonloppuna asukasmäärä. Mansikka isäntä on Juha Nenonen. Minä haluan tehdä kaiken sen pienen punaisen pyöreän mansikan eteen. Olla sitten vaikka mansikkaemäntä. Kiitos. Joku oli tuolla käynyt Keski-Euroopassa sitten, siellähän sadonkorjuun jälkeen järjestetään tämmöisiä viininkorjuujuhlia ja päätettiin, että ruvetaan järjestämään mansikkajuhlaa täällä. Että se ei alkuun ollut mansikkakarnevaalin nimellä, vaan tämmöinen mansikkajuhla. Se on semmoinen keskellä kesää, varsinkin toisten viljelijöiden kanssa, niin semmoinen nollaushetki. Kulkuettahan täällä yleensä aina on kahtumassa semmoinen noin 10 000 ihmistä, kun ne on kadun varret on ihan täynnä. Joka vuosi tullut käytyä tielle ja varmasti jatkossakin joka vuosi. Perinne ihan. Viime syksynä sain postikortin, että yksi nainen oli ostanut meidän mansikoita, malviinoita, 5 kilon laatikon. Hän lähetti meille postikortin, missä luki, että kiitos elämäni parhaista mansikoista. Ja se syksysatteen keskellä, niin se tuntui aika hyvälle. Kun poiminta-aika on ohi, niin sitten alkaa ne syystyöt, eli aletaan valmistautua jo seuraavan talveen ja myös seuraavaan satokauteen, että pannaan paikat kuntoon ja harsot pannaan kasvustojen päälle ja odotellaan sitten seuraavaa kesää. Meillä on kuitenkin selkeä tehtäväjako tässä, millä tavalla me mansikkaa ja muitakin marjoja hoidetaan. Että me nojataan pitkälti viljelijöiden osaamiseen ja ammattitaitoon, mitä tapahtuu siellä tiloilla ja pelloilla. Mutta sitten kun ne marjat tulee meille, niin sitten astuu se meidän ammattitaito, että me osataan oikealla tavalla käsitellä niitä marjoja ja osataan nähdä tiettyjä asioita siinä vastaanoton yhteydessä ja tehdä oikeita asioita sen jälkeen. Puhumattakaan sitten, kun mennään siitä eteenpäin, että kun ne on saatu pakastettua ne raaka-aineet ja ruvetaan tekemään niitä meidän lopputuotteita, niin se on sitten sitä meidän osaamista. Siitä on meidän porukan hyvä olla ylpeä kaikkien, että meillä on hieno porukka tekemässä sitä työtä. Me ajateltiin nyt näyttää, miten valmistetaan ihanaa, herkullista, maidotonta ja sokeritonta jäätelöä näistä mahtavista pakkasmarjan kotimaisista mansikoista. Ja mansikkahan on siis ihan todellinen terveyspommi. Kun syö 2 desiä mansikkaa, niin siinä on enemmän kuitua kuin ruisleivässä. Ja mansikassa on myös enemmän C-vitamiinia kuin appelsiinissa. Ja plus tietty, se maistuu ihan superhyvältä. Ja etenkin kun me käytetään se kuumentamattomana, niin kaikki ravinteet, vitamiinit ja muut hyvyydet säilyy edelleen siinä loppuherkussa. Ihanaa. Tosi hyvää ja herkullista. Pakkasmarjan tarinahan on lähtenyt liikkeelle rohkeista viljelijöistä silloin aikanaan, että mansikoiden hyvät vuodet alkoi tuottaa paljon mansikkaa. Viljelijät kiinnostuivat yhä enemmän mansikan viljelystä ja mitä silloin tapahtuu, tulee ylituotantoa ja ruvetaan miettimään, mihin niitä pystytään myymään. Näin monet uudet asiat saa alkuunsa.
yhtiön yhä vieläkin omistaa viljelijät. Ja sellaisena toivottavasti tilanne jatkuu tulevaisuudessa. Suonenjoen seudun marjanviljelyllä on tulevaisuutta. Vaikka sillä on 100-vuotinen menneisyys, niin kyllä täällä viljellään mansikkaa vielä seuraavatkin 100 vuotta. Kyllähän niin on, että Suonenjoen mansikka on kuningas. Kuitenkin pitänyt ollakin niin kuin työpaikkana niin olla niin kuin mansikka. Mikä sen mahtavampaa.